Pekka on sokkotestaamisen Suomen mestari. Se on vaatinut kovaa treeniä. Sä oot ollut Pekan manageri alusta asti. Sun on varmaan täytynyt uhrata aika paljon hänen uransa eteen. No, mä haluan ajatella, että Pekan menestys on minunkin menestystä. Aamun vieraana sokkotestauksen Suomen mestari Pekka Makkonen maistelee juustoja. Leppälastulla savustettu edam. Aito cheddar. Sampolain tyyppinen juusto. Ja tämä on Gouda Joensuusta. Korjan luomukouda. Haluaisin kiittää menestyksestäni yhtä henkilöä. Mitä sä nyt, Pekka? Äiti. Se taitaa kysyä paljon aikaa ja rahaa, kun eri makuja täytyy hakea ympäri Suomen. Ei. Kaiken saa nykyään samasta paikasta. Moi.